sitten sanoa onnitelmat Tapsalle. Ja meidän puolesta erittäin suuri kiitos, että saatiin tulla tänne bileisiin. Soittamaan, tai ainakin pitää metakkaa tähän. Ja kyllä edelleen anteeksi viimeisen kielon puolesta. Ei se oikeastaan mitään väliä, koska mä en osaa soittaa, tää rytmisoinnin mulla on luona täällä. Mä laitan silti kireeseen, se juostaa vielä paremmin, mä oon sanonut, Liisa on jossain. Thank you.
junista vielä. Junat kulkee, junat. Behind the door, hear that noise.
We'll be right back.
Yeah.
Kiitos. Thank you.